Hei vaan, ootko koskaan pysähdynyt miettimään, että miksi meillä on vuoden ajat, mutta jossain päivän tasajalla on aina kuuma? No, tässä jaksossa pureudutaan just siihen, eli maapallon uskomattomaan ilmastokoneistoon. Tämä on muuten ihan täydellinen kertaus tulevaa maantiedon koetta varten, joten kannattaa pysyä kuulolla. Okei, aloitetaan kysymyksellä, joka on oikeastaan ihan kaiken ytimessä. Miksi ihmeessä Pohjoisnavalla on niin jäätävän kylmää, kun taas päivän tasajalla saa hikoilla ihan jatkuvasti? Kun tämän ymmärtää, on jo ottanut ekan ison askeleen ilmaston arvoituksen ratkaisemisessa. Ja vastaus, se piilee maapallon pyöreässä muodossa ja siinä, missä kulmassa auringon säteet osuu sen pintaan. Ajattele vaikka taskulamppua. Jos osoitat sen suoraan seinään, saat pienen, tosi kirkkaan ja kuoman pisteen. Just näin käy päivän tasajalla. Mutta heti kun kallistat lamppua, se sama valo leviää paljon laajemmalle alueella ja samalla heikkenee. No, näin käy navoilla. Ja tämä ihan yksinkertainen ero lämmön jakautumisessa on meidän koko ilmastokoneiston moottori. Selvä juttu. Nyt kun me tiedetään, miksi lämpö jakautuu epätasaisesti, niin katsotaan seuraavaksi, miten se jakaa meidän planeetan ihan erilaisiin alueisiin, joita me kutsutaan ilmastovyöhykkeiksi. Eli tämä auringon lämmityksen ero synnyttää maapallolle 4 pääasiallista lämpövyöhykettä. Ihan simppelisti sanottuna lämpövyöhyke on siis vaan iso alue, jolla on sille ominainen, aika ennustettava lämpötila ja sademäärä vuoden aikana. Katsotaanpa näitä vyöhykkeitä pikaisesti. Päivän tasaajan ympäriltä löytyy kuomavyöhyke, siellä ei tarvitse miettiä toppatakkia. Sitten tulevat lauhkeat vyöhykkeet, ja hei, täällähän me Suomessa asutaan, nauttien tai kärsien niistä 4 selkeästä vuodenaikasta. Ja ihan lopuksi navoilla on kylmät vyöhykkeet, joissa kesä on lähinnä sellainen lyhyt vierailija. Ja kaikki tämä johtuu, kuten just opittiin, pelkästään auringon säteiden tulokulmasta. Mutta luonto ei oikein tykkää epätasapainosta. Meidän planeetta yrittääkin ihan jatkuvasti tasoittaa näitä lämpötilaeroja. Ja sillä on siihen 2 ihan valtavaa moottoria, jotka toimii vähän niin kuin maailmanlaajuisena keskuslämmitysjärjestelmänä. Ne siirtää lämpöä kuumilta alueilta kylmille. Ensimmäinen moottori on ilmakehä. Perusidea on tosi yksinkertainen. Lämmin ilma on kevyempää, joten se nousee ylöspäin. Päivän tasajalla aurinko porottaa, ilma lämpenee ja kohoaa ja jättää jälkeensä vähän niin kuin tyhjemmän alueen, eli matalapaineen. Ylempänä ilmakehässä tämä ilma jäähtyy, muuttuu raskaammaksi ja laskeutuu alas kauempana navoista, ja näin syntyy korkeapaine. Ja ihan niin kuin ilma suhahtaa ulos ilmapallosta, se virtaa aina korkeapaineesta matalapaineeseen, ja tämä virtaus, se on tuuli, joka kuljettaa lämpöä mukanaan ympäri maapalloa. Se toinen suuri moottori on sitten merivirrat. Ne on vähän kuin valtameren oma lämmitys- ja jäähdytysjärjestelmä. Esimerkiksi lämmin golfvirta on just se syy, miksi vaikkapa Norjan rannikolla talvet on paljon leudompia kuin samoilla leveysasteilla jossain Siberiassa. Ja vastaavasti kylmä perunvirta vielentää ja kuivattaa Etelä-Amerikan rannikkoa. Ja kun nämä 2 jättiläismoottoria, siis tuulet ja merivirrat, paiskivat yhdessä töitä, niin siitä syntyy se aivan uskomattoman kirjo erilaisia ilmastoja ja sääilmiöitä, jotka tekee meidän planeetasta niin monimuotoisen. Ja tässä me nähdään se lopputulos. Planeetta on täynnä erilaisia ilmastoja, aavikoista sademetsiin. Mutta miten me voitaisiin kuvata ja vertailla näitä ilmastoja fiksusti? No, siihen käytetään ilmastodiagrammia, ja ihan kohta katsotaan, miten sellaista luetaan. Nyt päästään mielenkiintoiseen. Katsokaa, miten helppoa ilmastoa onkaan lukea näistä kaavioista. Tässä vasemmalla Helsingissä tuo punainen lämpötilaviiva tekee ison kaaren. Se kertoo meille heti, että täällä on selkeät vuoden ajat, lämpimät kesät ja kylmät talvet. Sitten taas Singaporessa viiva on melkein suora ja tosi korkealla koko vuoden. Siellä on siis aina kuumaa. Ja katsokaa noita sinisiä sadepylveitä. Singaporessa sataa paljon ja tasaisesti ympäri vuoden. Tästä näkee ihan yhdellä vilkaisulla, että kyseessä on 2 täysin erilaista maailmaa. No niin, nyt kun yleiskuva on hallussa, zoomataanpa yhteen luonnon kaikista rajuimmista sääilmiöistä, hirmumyrskyihin. Ne on aivan täydellinen esimerkki ilmakehän käsittämättömästä voimasta. Hirmumyrskyt on todella dramaattinen esimerkki siitä, miten ilmakehä siirtää energiaa. Ne syntyvät yli 26 asteisen meriveden yllä, kun lämmin ja kostea ilma nousee todella nopeasti ylös ja alkaa pyöriä. Ne ovat siis ihan kirjaimellisesti lämpimän meren ruokkimia jättiläisiä. Ja tässä me sitten nähdään, mitä se voima tarkoittaa ihan käytännössä. Tämä kuva hurrikaani Katrinan jäljiltä on todella karu muistutus siitä, että nämä eivät ole vain jotain viivoja sääkartalla, vaan luonnon voimia, joilla on aivan valtava tuhovoima.
Tähän asti me ollaan tarkastellut luonnon ihan omaa vuosituhansia toiminutta systeemiä. Mutta viimeisen reilun 100 vuoden aikana peliin on astunut uusi, todella voimakas tekijä, ihminen. Ja me olemme alkaneet horjuttaa tätä herkkää tasapainoa. Avainasemassa on kasvihuoneilmiö. Ilman sitä maapallo olisi jääpallo. Eli se on elintärkeä. Mutta polttamalla fossiilisia polttoaineita me olemme lisänneet ilmakehään valtavasti hiilidioksidia, joka toimii vähän kuin ylimääräinen viltti maapallon ympärillä. Se vangitsee enemmän lämpöä kuin pitäisi, ja tätä kutsutaan ilmastonmuutokseksi. No, mitä sitten tapahtuu, kun me kääretään planeetta ylimääräiseen vilttiin? Lämpötila tietenkin nousee, mutta se on vasta alkua. Katsotaan tässä viimeisessä osiossa, millaisen ketjureaktion tämä lämpöminen saa aikaan. Tämä kuva havainnollistaa ihan loistavasti sen, miten kaikki liittyy kaikkeen. Lämpeneminen ei ole siis vain lämpötilan nousua, vaan se käynnistää kokonaisen ketjureaktion, joka vaikuttaa meriin, maahan ja ilmaan. Käydään nämä nopeasti läpi. Merenpinta nousee, koska jäätiköt sulavat ja merevesi lämmetessään laajenee. Myrskyt voimistuvat, koska lämpimässä ilmakehässä on yksinkertaisesti enemmän energiaa. Kuivuus ja metsäpalot yleistyvät kuumilla alueilla. Vedenalaiset aarteet, kuten koralliriutat, haalistuvat ja kuolevat. Jäätiköt, jotka ovat meidän planeetan makean veden varastoja, sulavat kiihtyvällä vauhdilla. Ja kaikki tämä yhdessä muuttaa kasvien ja eläinten elinympäristöjä joskus peruuttamattomasti. Ja tämä kuva, se jotenkin kiteyttää kaiken. Lajit, jotka ovat sopeutuneet tiettyyn ilmastoon, kuten juuri jääkarhu merijäähän, ovat todella haavoittuvaisia. Kun niiden koti kirjaimellisesti sulaa alta, selviytymisestä tulee lähes mahdotonta. Ja tähän ajatukseen me lopetetaan. Olemme nyt nähneet, miten maapallon ilmastokoneisto toimii ja miten ihmisen toiminta on muuttamassa sitä. Tieto on se ensimmäinen askel. Seuraava askel on miettiä, miten meidän omat valintamme tänään vaikuttavat siihen, miltä meidän planeettamme näyttää tulevaisuudessa. Kiitos tosi paljon, kun olit messissä ja hei, tseppiä kokeeseen.